Y-K-K. Vittu mikä läpsähdys. Otetaan semmoista. Y-K-K. Nice, nyt oli vihdoin hyvä. Jaha, mitäs vittua. Miksi tää äänittää niin kauhean hiljaa tätä? Mä en ymmärrä. Come on! No niin, nyt näyttää hyvältä. No niin, morjesta vaan teille kaikille siellä YouTubessa. Se on Almost Good, eli Ville täällä tänään tekemässä teille uutta videoa. Tänään tehdään tosi hieno production value. Tosi hieno, mä katson Audacity niin kuin aina. Se on se mun juttu yleensä ollut aina näissä videoissa. Eli Audacity, jos joku ei tiedä. Näyttää tolta, kun mä äänitän ja sieltä se hyvin nappaa kaiken. Joo, näyttää tosi hienolta ja tosi tärkeältä. Mä näytän tosi ammattimaiselta. Laitetaan se. No niin, koitas nyt pysyä. Noin. Tää ei oo siis vaikeat oikeesti edes synkätä tätä ääntä, että pitää vaan sen takia mä oon videoalus lasken YKK ja läpsäytän käsillä, ja sitten kun mä molemmilla äänitän samaan aikaan, niin sit se on helppo synkätä yhteen. Easy stuff. Joten nyt kun on syksy, mä saan käyttää pipoa, se on mahtavaa, ja mulla on hiton hiki nyt, koska mä pidän ikkunaa kiinni. Mä en halua huutaa koko kadulle silleen, että täällä on mä Ville tänään, mä olen alkoholisti. Joo, mutta mä teen video sit kuitenkin nettiin, että monet ihmiset näkee, että mä oon aika outo. Okei, what the fuck. Mä pääsin niin sivuraiteen, mun piti puhua ihan jostain eri asioista kuin tästä näin. Niin, joo. Jos mä nyt kuitenkin... Let's dive right into the topic. Mä oon tehnyt tämän videon jo ennen, ja se oli joskus tuossa kesällä, mutta mulla oli tuossa kesällä sellainen vaihe, että mä kuvasin videoita ja mä en oo ladannut niitä vieläkään, koska mä oon ollut sitä mieltä, että fuck it, tää on liian huono. Ja nyt mä oon silleen, että mä teen ja nyt mä lataan ja se on niinku done. Koska niinku, mistä teit tilaajia on tullut? Teit on vaan niinku ilmestynyt sinne niinku ihan kauheasti. Mä oon vaan silleen, että nice. Teit on aika paljon siellä, mä en edes muista kuin monta, mutta tosi paljon. Kiitos siitä teille kaikille. Okei, aihe on nyt kuitenkin mielialalääkkeet, masennuslääkkeet ja... Jos me nyt lähdetään, tämä on kokemukseni psykiatriasta osa 3 ja mielialalääkkeistä puhutaan vähän sen. Ja mun mielipide mielialalääkkeistä on se, että ne on hyviä tietyissä tilanteissa ja niitä on kannattaa käyttää tietyissä tilanteissa. Ja nämä tietyt tilanteet on itse asiassa semmosia kuin, että vakava masennus, vaikea masennus, keskivaikeassakin joo, mutta mä sanoisin, että tämmöiset niin kuin lievästi masentuneet ihmiset, mitä mun käsityksen mukaan suurin osa esimerkiksi vuoden aikana masentuneista ihmisistä on lievästi masentuneita, niin kuin ne, jotka sairastuu masennukseen, niin mun mielestä itse asiassa niissä ei välttämättä kannattaisi niitä mielialalääkkeitä käyttää, koska mielialalääkkeet, vaikka niin kuin ajatellaan, että no korjaako se sen masennuksen ja sit mä olen happy forever ja tälleen, niin musta on, tää oli just sen takia, että kun mä menin niin kuin osastolle ensin ja sit siellä selitettiin sitä asiaa, niin mun omahoitaja sattui olemaan aivan helvetin hyvä omahoitaja. Se sanoi silleen, että tää lääke ei paranna masennusta, mutta tää lääke toivottavasti saa sulle annettua takas toimintakykyä. Ja toimintakyvyn kautta voidaan lähteä jo paljon paremmin niin, kuin, niin sanotusti hyökkäämään sen masennuksen kimppuun ja lähteä niin kuin auttamaan siihen toipumisprosessiin. Ja mä olin silleen, toi on varmaan aika totta, että niinku, mut sit toisaalta, että mä olin silleen, no se on kiva juttu, että niinku tulee toimintakykyä lisää. Masennuslääkkeissähän on se juttu, että vaikutukset näkyy vasta silleen pari viikon päästä vähän aikaisintaan semmoset niinku kunnon vaikutukset, että voidaan sanoa, että toimiko tää lääke vai ei. Niin sen takia se, että jos aluksi ei mikään lääke oikein löydy, niin se tuntuu kauhean aikaa vievältä, koska niinku ei löydy mitään niinku toimivaa lääkekombinaatiota. Ja sitten on silleen, että no perkele, että eikö tää toimi. Niin se on vähän sellaista. Masennuslääkkeisiin, kaikissa lääkkeissä on sivuvaikutuksia mahdollisia. Mulla on tullut joitain sivuvaikutuksia. Eräs sivuvaikutus, mikä tuli lääkkeestä nimeltä Cipralex, oli tämmönen hyvin kiusallinen
näin voisi sanoa. Tällaisia niin kutsuttuja seksuaalisia haittavaikutuksia, ja älkää nyt innostuko sille, että mitä, eikö sun seiso enää muna, koska kyllä, se seisoo kyllä. Mutta sitten se toinen juttu oli se, että no, kyllä te tiedätte aikuisen viihdesivustoilla vieraillessani, ja kyllä te pojat tiedätte kaikki, niin sitten kävi silleen, että mä tumputin siinä ihan helvetin kauan, ja mitään ei tapahtunut, se oli ihan helvetin ärsyttävää. Joo, tämä meni aika helvetin awkwardiksi. Sitten vaihdettiin se lääke, mä kerroin siitä ja vaihdettiin lääke, niin sitten se hävisi ja sitten homma toimii niin kuin muutenkin aina, että tälleen. Wow, that was awkward. Mä olen syönyt muutamia erilaisia masennuslääkkeitä. Ensimmäinen masennuslääke, mitä määrättiin, oli Seronil. Joo, se oli ihan turha. Siitä ei tullut mitään muuta kuin paskaolo. Se oli sellainen haittavaikutus tai niin kuin sellainen itse asiassa tämän alkuoire, mutta mulla se tuli jotenkin silleen, että niin vittu, mulla on paska olla. Et siinä oli niin kuin hauskaa oli se, että se lisäsi toimintakykyä ja mulla oli niin paska olla jo valmiiksi silloin, että se niin kuin vauhditti vaan sitä omaa itsetuhoisuutta, niin se ei ollut oikein hyvä lääke. Ja muutenkin se, mä sain sen yksityiseltä psykiatrilta, niin se nyt oli ihan pimeä se psykiatri muutenkin, niin en mä olin vaan se fuckia, että tää nyt ei ole ihan ehkä se mun lääke kuitenkaan, ja no, se nyt oli semmonen. Sitten oli Cipraleksi mulla, ja Cipraleksi oli sellainen ihan hyvä ja silleen toimivahko. Niin. Cipraleksi oli siis ihan ok, se niin oli silleen, että mut sitä ei seurattu sitä lääkitystä osastohoidon ja eka osastojakson jälkeen, niin siitäkään mulle ei jäänyt oikein mitään kovin positiivista kokemusta, koska se oli vaan silleen, että sitä ei seurattu yhtään, mä vaan söin niitä ja sit se vointi romahti uudestaan ja sit tuli niin seksuaalisiakin haittavaikutuksia, niin sitten vaihdettiin lääkettä. Lääke oli sen jälkeen sitten Venlafaxiin, ja Venlafaxiin on ollut mulla paras lääke tähän mennessä. Venlafaxiin on itse asiassa, se ei ole samanlainen semmoinen serotoninin takaisinotonnista ja lääke, mitä nämä Cipralex ja Seronil oli, vaan tämä Venlafaxiin oli sellainen non-adrenaliinia ja sitten dopamiini ja no sitten se serotoniini tietenkin, niin se niinku enemmän lisäsi sitä toimintakykyä enemmän vähän, vielä enemmän kuin muut. Et se on niinku se lääkkeen idea, että siinä on semmoinen, niinku, että koetetaan saada vielä enemmän sitä toimintakykyä, boostattua sitä, niinku sitä, sitä on niinku vaikea selittää. Aktiivisuus on vähän väärä sanoa, mutta toimintakykyä saada enemmän lisää, ja se toimii ihan hyvin itse asiassa. Ja sitä on nostettu, se aloitusannos oli 75 milligrammaa tai jotain sinne päin, sit sitä nostettiin sille aina vähän itselle. Nyt se on mennyt 200-150 milligrammaa silleen siinä välillä. On hilailtu sitä Venlafaxiinia ja sitten on niinku Venlafaxiinista ollut silleen, ettei sit ollut mitään muuta haittavaikutuksia, paitsi silloin kun sitä nostettiin sitten 250 tai jotenkin johonkin tommoseen, niin siitä taisi tulla mulle nokko sihottumaan, mutta muuten se on ollut ihan hyvä. Tämä niinku kuulostaa tämä video just siltä, että no niin, nyt mä vaan haukun tässä kaikki lääkkeet. En mä niitä hauku, mä vaan kerron, mitä mun omiin fiiliksiin niistä tavallaan niinku on. Et niinku joo. Venlafaxiinin lisäksi sitten mulla tuossa toukokuussa, kun mä olin taas osastolla, niin mulle laitettiin mirtazapiinia. Mirtazapiin on ollut sellainen, että sitä sit mulla on ollut niinku ihan muutenkin niinku nukahtamiseen. Se on ollut hyvä lääke siihen. Mut sitten nostettiin siihen, että nyt mulla menee Venlafaxiin ja mirtazapiin ja molempia. Niin, joka päivä. Sitten nukahtamiseen menee vähän muutakin kuin sitä mirtazapiinia. Joo. Niin. Tää oli tämmönen tosi sekava video taas. Mä tiedän, että mä sanon joka video lopussa aina sille, että tää on tosi sekava video. Ja niistä mielellä lääkkeistä silleen, että ne on mun mielestä niin kuin silleen, ne toimii. Tietyissä tilanteissa mä niitä käyttää, että niinku suosittelen, mä oon sitä mieltä, että kannattaa kokeilla. Ja se mitä mä sanoin tuossa videon alussa, että ne ei korjaa sitä masennusta täysin, niin mulla itsellä esimerkiksi on, aloitin psykoterapiassa käymisen, niin ruvetaan siis jollain muullakin tavalla sitä masennusta sit niin kun käymään läpi, kuin pelkästään sillä lääkkeiden syömisellä. Ja niin. Että niinku lääkkeet on osa sitä masennuksen hoitoa ja se on niinku tärkeä osa sitä tapauskohtaisesti ja niin. Tää oli vähän wow. Tästä musta tuntuu aina niinku, tää on jännä, joka kerta kun mä kuvaan videon,
tässä lopussa musta rupeaa tuntua siltä, että tämä video on ihan surkea. Musta tuntuu nytkin siltä. Ja se on tosi jännää, mä en tiedä minkä takia. Musta vaan tuntuu siltä jotenkin siltä. Mä olin niin kuin silleen nyt sitä mieltä, että tää on ihan paska tää video, että mä en tulisi lataa tätä varmaan. Katsotaan. Te näette sitten sen. Mut hei, mulla rupeaa näköjään loppumaan akku GoProsta, sitä tosi ihminen vilkuttaa vielä enemmän. Niin. Mä jätän nyt tämän videon tähän, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, painakaa like, ja jos ootte uusi kanavalla ja tykkäät mun kontentista, niin ehdottomasti kannattaa tilata, ja laittakaa kommentteja, jos siltä tuntuu, mä luen niitä kyllä aina ja vastailen ja silleen, mut hei, se oli Ville, eli Almost Good, ja me nähdään seuraavien parissa, se on, heidoo!